No niin, hyvää päivää kaikille. Mun nimi on Otsovara Jukka ja nyt käydään tässä älypaja oppimis- ja kehittämisympäristökokonaisuutta vähän läpi. Tämmöinen virtuaalinen kierros tehdään tässä päivän päätteellä. Ja hitsaustilasta aloitetaan tämä kierros, eli konepajateollisuuden tarvitsemiin laitteisiin. Ja täällä tilassa päästään nyt sitten kokeilemaan eri tuotantomenetelmiä hitsaukseen liittyen, eli meillä on mikmak ja tikkimahdollisuudet täällä sitten, ja niihin päästään tutustumaan noin 10 eri opintojakson puitteissa. Ja voidaan vähän tässä kääntää ja katsoa näitä laitteita, eli meidän päähitsauslaitteisto on EVM 500 amperin hitsauslaitteisto, ja menetelmät sitten mikmakkipuolelle sitten siinä laitteistossa. Ja materiaaleista sitten tietenkin alumiinia voidaan tuolla laitteella. Lisäksi meillä on sitten täällä ympäristössä tosiaan tikkivälineet ja myös sitten Froniuksen virtalähteet sitten erilaisiin hitsaustestauksiin ja muihin kokeiluihin. Ja mahdollista ympäristössä on hitsata sekä käsin että mekanisoidusti, eli päästään esittämään hieman sitä teollisen tuotannon eri vaihtoehtoja eri kursseissa. Nämä ympäristöt tosiaan on sekä opetuksen että tutkimuksen ja kehityksen käytössä, ja sitten eri opintojen eri vaiheissa päästään sitten tänne sitten toteuttaa kurssin osaamistavoitteita. Noin, eli tuosta äskeiseltä hitsauspuolelta päästiin tänne projektipuolelle, eli täällä tilassa nyt sitten toteutetaan eri kurssien opintojaksojen sisältöjä sekä tuotantoteknisten kokeilujen puolesta että sitten ihan myös hanketoiminnan tarvitsemiin tuotteiden tai osatuotteiden valmistamiseksi. Ja täällä nurkassa meillä on perinteinen, toki CNC-ohjattu plasmaleikkuri, ja tällä sitten päästään tekemään joko niitä osavalmisteita tai sitten lopputuotteita ja erilaisia toki sitten parametrien testauksia ynnä muuta, jotka vaikuttavat siihen tuotannon tehokkuuteen, jäljenlaatuun ja niin edelleen. Sitten mennään eteenpäin tilassa. Meillä on tämmöinen Bystronikin särmäin, joka on pienestä koostaan huolimatta varsin edistynyt laite, eli teollisuus 4.0 kykyinen laite, eli tiedon siirto esimerkiksi tai tuotetietoa on mahdollista siirtää monin tavoin tähän laitteeseen. Sinänsähän laite on perinteinen särmäri, mutta se mikä tässä tekee niin kuin meidän opetuskäyttöön ja tutkimuskäyttöön hyvän laitteen on se, että me voidaan tätä laitetta ohjata tai siihen liittyviä ohjausparametreja testata virtuaalisesti meidän etäohjelmiston avulla. Eli etäohjelmistolla pystytään suunnittelemaan sekä simuloimaan tuotanto ja sitten tulla testaamaan se tällä laitteella sitten opintojakson puitteissa. Täällä nurkassa on tämmöinen pieni lasermerkintä-laitteisto, jolla pystytään sitten merkitsemään eri materiaaleja teräksestä puuhun, nahkaan ynnä muuta. Ja se on semmoinen vähän erikoisempi laitteisto näissä oppimisympäristöissä. No niin, ollaan saavuttu tänne seinän taakse tai ovien läpi tuosta tämmöiseen puhdastilaan, jos meillä on Feston digitaalinen tuotantojärjestelmä, jossa voidaan demonstroida erilaisia tuotannon vaiheita sekä sitten vikatiloja. Mutta siitä meillä on kertomassa sitten hetken päästä lehtori Arto Jäntti, ja
No niin Arto, minkälaisia asioita tässä järjestelmässä oikeastaan voidaan käydä sitten läpi? Joo, terve vaan ja hyvää päivää kaikille. Ja, tässä järjestelmässä voidaan tehdä erilaisia prosesseja, erilaisia asiakas- ja tuotantotilauksia ja myös itse suunnitella tuotteita, jotka siirretään järjestelmään. Ja sitten ottaa ne myös käyttöön sitten tässä järjestelmässä. Ja laitteistoon kuuluu muun muassa CNC-sorvia, CNC-jyrsintä, robotteja, 3 erilaista robotteja, joissa yksi esimerkiksi on automaattivarasto. Automaattivarastoon voidaan varastoida erilaisia valmiita tuotteita tai osatuotteita, tai siellä voi olla tyhjiä paikkoja muille tuotteille, joita sinne sitten tuoda. Laitteilla voidaan muun muassa oppia hahmottaa erilaisia tuotteeseen liittyviä asioita. Esimerkiksi voidaan katsoa, että onko tuote valmistettu suunnittelun mukaisesti ja niin poispäin. Ja laitteeseen kuuluu hyvin monenlaisia eri moduuleja. Eli päästiin tänne koneautomaation oppimisympäristön puolelle ja täältä nyt sitten löytyy perinteisiä teollisuudessa käytettäviä komponentteja, jotka sitten liittyy sekä pneumatiikan osa-alueelle että sitten hydraulikan osa-alueelle. Oppimisympäristössä voidaan luoda erilaisia toimintoja ja niitä ohjataan sitten sähköisesti tai voidaan ohjata sähköisesti ja siihen liittyen meillä on sitten sähkötekniikkaan liittyviä työkaluja täällä, joilla varmistetaan sen ohjauspiirin toimivuus esimerkiksi opintojaksojen aikana. Mekaanisten komponenttien lisäksi meillä on täällä mahdollisuus simuloida ensin sitä, mitä me halutaan sitten pöydällä tehdä fyysisesti, jolloin päästään käsiksi siihen, että myös se suunnittelun osuus tulee näissä opintojaksoilla sitten käytyä läpi. Opetuskäytön lisäksi tuolla takana näkyy ehkä vähän huonosti, mutta on öljyn, esimerkiksi hydraulikkaöljyn tai öljyn yleisesti öljyn kunnossapitoon ja tarvittavan tiedon tuottamiseen olevaa välineistöä ja ehkä öljyn kunnonvalvontaan liittyvää tutkimuslaitteistoa, jotka on myös hankittu kyseisen älypä- ja oppimis- ja kehittämisympäristöhankkeen kokonaisuudessa. No niin, ollaan saavuttu tänne viimeiselle etapille, eli 3D-tulostuslaboratorioon. Ja meillä on täällä varsinainen asiantuntija, lehtori Ari Pikkarainen, joka on tämän tilan ja prosessin omistaja, jos näin voisi sanoa. Niin Ari, mitä ensinnäkin opiskelevat lisäävää valmistusta 3D-tulostusta, tehden erilaisia projekteja, oppimisprojekteja, rakentavat erilaisia kokoonpanoja, tuotteita, mutta myöskin työskentelevät omien projektien parissa. Eli opiskelijat pystyvät täällä myöskin oppituntien ulkopuolella työskentelemään halutessaan. Käytkö Ari vähän läpi, että mitä kaikkea täällä itse asiassa on? Kyllä, eli tämä meidän laboratorio tulostuu 3 eri tulostustekniikasta, eli täällä tulostetaan nimenomaan polymereja, eli muoveja. Meillä on tässä ensimmäisenä normaalit materiaalin pursutuslaitteet. Pystytään hyvinkin pienellä kynnyksellä tekemään tuotteita. Sitten tuolla perällä on muovien jauhepetitulostukseen liittyvä tämmöinen vähän enemmän teollisuustyyppinen tulostin. Sitten tuolla perällä meillä on stereolitografiaan perustuva tämmöinen nestetulos, eli saadaan UV-laaserin avulla kovetettua muovia. Ja sitten mitä muita laitteita meillä on? Meillä on laserleikkuri kautta tämmöinen laserkaiveruslaitteisto, filamentti- ja valmistuslaite, eli me pystytään myöskin tämmöisiä tulostettuja esineitä pystytään murskaamaan, sulattamaan ja tekemään uutta tulostusmateriaalia. Pöydällä laitoinkin muutama esimerkki projekteista, mitä me voidaan tehdä, eli vaikka jousia pystytään tekemään ja simuloimaan ihan normaalia tehdään tekemään. Puhutaan vaikka tämmöisestä pienestä mekanismeista, niin pystytään tekemään tämmöisiä ihan pyöriviä laitteita ja koneita ja koristeesineistä käyttöesiin. Uutena meillä on tullut tämmöinen
hankittu tämmöinen valkovaloskanneri, eli me pystytään sitten olemassa olevia esineitä 3D-skannaamaan, luomaan sieltä sitten 3D-malli, ja sitten sitä malli voidaan esimerkiksi vaikkapa tulostaa, tai sitten sitä voidaan käsitellä, sitä voidaan parantaa, muuttaa, lisätä, eli tehdä tämmöistä niin sanottua reverse engineering-sovellusta, ja tämän avulla pystytään vaikka tulostamaan, skannaamaan ja tutkimaan tuotteiden laatua, ja käyttämään tätä myöskin 3D-tuloksen apuvälineenä, eli tälläkin hetkellä meillä on muutama projekti tähän liittyen menossa Oppilaiden kanssa. Tässä oikeastaan lyhykäisyydessään ja erittäin nopeasti tämä meidän älykä- ja oppimis- ja kehittämisympäristöjen eri paikat käytön läpi. Nämä tosiaan on opintojaksojen puitteissa käytössä ja tullaan tutustumaan tosiaan eri opintojaksoilla näihin ympäristöihin sitten tarkemmin. Minun puolestani, kiitos minun puolesta ja olemme valmiit sitten väliaikamusiikkiin. Kiitos.